Moikka, mä oon Henkka Joukodelta. Tervetuloa mun kanssa tutustumaan Tuusulaan, meidän metsävarelman tie 3 yksiöön. Tuu messiin, lähdetään kattoon. Alapuolella asunnosta löytyy suoranaisesti eteinen, jossa mukavasti kaappitilaa. Tänne saa tosi kivasti muuttumaan ulkovaatteet, takit, kengät, oikeastaan kaikki tarvittavat ja varmasti myös muutakin. Siivoustarvikkeiden löytyy tästä myös oma kaappi. Seuraavaksi voitaisiin vilkaista tänne kylpyhuonetta. Kylpyhuoneessa löytyy luonnollisesti suihku lisäksi WC ja hane tietysti allas. Ja pesukone löytyy tästä altaan vierestä, mukava luonnollinen paikka. Ja pesukoneen liitämät saat kätevästi tänne allas kaappiin. Kivan yksityiskohtana. Hieno efekti seinä taustalla. Tosi kiva näköinen kokonaisuus. Asunnossa löytyy myös erittäin tilava huone, josta sitten löytyy alkuun tämä hyvinvarusteltu keittiö. Keittiöstä löytyy uuni, induktiotaso, jääkaappi. Jääkaapin sisällä löytyy myös pakastelokero. Sitten täällä on astianpesukone sekä integroitu mikroaaltouuni. Keittiössä myös tosi kivasti kaappitila, minne saa sitten keittiötarvikkeet mahtumaan. Tänne mahtuu myös tarvittaessa isompikin sänky sekä muuta huonekaluja, saa varmasti tehtyä sisukuksessa mieleensä. Ja täältä löytyy asunnosta myös parveke. Parveke on hyvä asetettu sekä myös erittäin tilava, tosi kiva paikka viettää lämpimmin kesäiltoja kavereiden kanssa. Ja kivat näkymät tuonne Tuusulan järven suuntaan. Hei, kiitos, että olet mukaan tutustumassa tähän asuntoon. Olisiko tässä sun uuskoti? Tämän ja muut meidän asunnot löydät osoitteesta joo-kodit.fi. Moikka!